kuvaahan tää nytte. Joo. Ettei käy niin kuin Outilla eilen, että kun se kuvasi. Se mukas zoomaili ja kaikkea, niin... Onko se tuossa painaa? Olen. Ja sitten jos mä painan uudestaan, niin sitten siihen tulee semmosia kaikenlaisia juttuja. Mutta mä voin käyttää tämän pois ja pistää tavallaan uudestaan, ettei tässä nyt käy semmoista vahinkoa, että jää kelkkakuvaa. Siis se on jännä, miten se naava kuitenkin sitten niinkin hyvin leikkii sitten tuomarin kanssa, vaikka se muuten on niin, sitten. Se vaan niin, se vaan niin, se niin. Se on. Joo. Siko on niin hieno helma, että sille pitää olla aina omat lelut. Ja sitten kun mä mietin sitä, että kun se mitä Sinko on leikkinyt vieraiden kanssa, niin se on aina saanut olla irti. Että vaikka se nyt ei mitenkään kiristy tuo hihna, mutta kyllä se varmasti niin vaistoa senkin, että hyvä. Ja nyt se on tosi leikki. Hyvä. Voitit. Vieläkö? No vielä. Minna. Hyvät kommentit tällä videolla. Minna, miten sä nyt tolleen? Jättä sitä koira. Ei se osaa nyt ollenkaan. Rilla ei halunnut lopettaa. Se oli niin hauska. Hyvä. Kiitos, saat ottaa pois. Voi. Minä leikin, mulla oli